hyvää suojausta esittää siinä Peteris Purmalis, mutta syöttö on epätarkkaan väliin, pääsee Kiekko Vantaa nostaa hyökkäystä, mutta paitsi on vielä tulee, kun sitten alkaa nyrkkitalkoot. Per Harris laittaa kyllä tästä, siitä ottaa Rikards Per Harris ottaa itselleen erävoitto ja se meinaa käydä jo nyrkkitappeluun maalivahti Samuli Tervonkin kanssa. Joten tunteiden paloa tähän lauantai-iltapäivään. Jaakko Kuusistokin käy siellä terveiset sanomassa Rikards Per Harrisille, että eiköhän tämä ollut tässä ja tämähän ole tässä. Rikard Per Harrisin ottelu päättyy sitten tähän.